ensiksi täytyy itse tehdä selviksi, että haluaako kerätä taidetta vai todella hankkia sellaisen taidesijoituskohteen, jossa on suuri varmuus, että se niin kuin arvo säilyy ja toivottavasti myös kasvaa tulevaisuudessa. Eli jos halutaan, että se on todella, todella sijoituskohde, niin silloin jo kaikesta taiteesta lähtee suurin osa pois, eli vain noin, ehkä noin 2% kaikesta taiteesta on sellaisia, että voidaan nähdä, että ne on sijoituskohteita. Ja useimmiten ne on sellaisia, että taiteilija täytyy olla tunnettu, hyvin, hyvin tunnettu nimi, ja teoksen täytyy olla erittäin hyvä. Hyvin tällainen niin kuin, laadultaan museolaatuinen teos ja myös harvinainen. Et jotta se teos olisi sijoituskohde, niin se täytyy olla sellainen, että sitä ei joka paikasta ole saatavilla. Eli tavallaan semmoisia sijoituskohteita, niin niitä ei voi olla monta. Et sanotaan, että ihan ehkä noin 3 kappaletta maksimissaan sitä teosta. Että se harvinaisuusaste täytyy säilyä. Ja tällaisia teoksia ei saa olla liikaa markkinoilla myynnissä. Et se on myös yksi tärkeä kriteeri. Mutta nimenomaan nimi, teoksen laatu ja harvinaisuusaste, niin nämä on semmoisia tärkeitä tekijöitä. Mutta sitten taidesijoittamisessa on hyvin tärkeää myös se, että hinta. Et mistä teoksen ostaa, mihin hintaan, siitä ei ole saatu maksaa silloin kauheasti ylihintaa. Ja myös missä teoksen myy. Eli nämä myyntiväylät ja ajoittaminen, niin ne on hyvin tärkeitä. Ja miten tietää, mistä ostaa ja mistä myy ja milloin, niin nämä on erittäin haastavia. No useimmiten ne on niin kuin taiteen ammattilaisellekin ne on hyvin haastavia. Ja sen takia oma suositus on, että jos halutaan hankkia taidetta sijoitusmielessä, niin kysytään taiteen ammattilaisen mielipidettä. Ihan vaan, jotta voi itse sitten muodostaa sen lopullisen ajatuksen siitä, että minkä taidehankinta tekee, minkä valinnan tekee.